kustannusten arviointi- ja investointilaskentamenetelmiin. Ja täällä siellä on joku vanha nauhoitus tuosta, mikä on pitänyt näistä tehdassuunnittelun investointilaskelmista, vähän sitä samaa asiaa siinä tarkoitus käydä. Meillä on tällainen kirja, jota tuossa nyt hiukan käyttänyt. Tuossa sitä äsken auoin tuossa tämmöinen kuin kustannuslaskenta ja kannattavuusajattelu. Tämä on tämmöinen e-kirja ja kyllä sieltä löytyy ja aukeaa. Se vaan niin kuin hiukan, eli tämä on tämmöinen kirja, näkyykö tämä teille nyt? Mitä teillä näkyy? Näkyy joo. Joo, okei. Joo, niin Näkyy. joo. Tämmöinen Jukka Pellinen kustannuslaskenta ja kannattavuusajattelu. Tässä on tietysti niin kuin paljon niin kuin asiaa. Lähinnä tässä tämmöistä niin kuin pitkän tähtäimen päätöksentekoa. Silloin niin kappale 7. Nyt tämä esitysmuoto on mennyt tässä hiukan jotenkin niin kuin huonoksi, mutta ehkä niin kuin muuten, mutta tuolla on tuommoiset kaavat vähän, niiden esitys vähän niin kuin hyppii vähän huonon näköisesti. Mutta tämä teksti kuitenkin täällä on, eli lähinnä tuosta nyt niin kuin investointilaskelmista. Nyt kun me lähdetään sitä arvioimaan, eli nyt tässä selvitysvaiheessa, esisuunnitteluvaiheessa me pitäisi sitten laatia tämmöinen kannattavuusarviointi. Eli siinä nyt joudutaan tekemään sitten jollakin tarkkuudella tämmöinen investointilaskenta. Ja nyt näitä investointilaskelmissa käytetään erilaisia menetelmiä, jotkut on ehkä vähän niin kuin, tai oikeastaan kaikkikin ehkä vähän niin kuin toistensa sovelluksia, mutta on tällainen nykyarvomenetelmä, jossa sitten arvioidaan tavallaan niin kuin tulevaisuuden tuotot ja kulut, ja ne diskontataan tänne nykypäivän arvoon, eli siitä tulee se nimitys nykyarvomenetelmä. Ja sitten jos meillä tuotot sitten ylittää ne investointikulut, ja silloin voidaan niin katsoa, että hanke on ainakin niin kuin kannattava. Sitten me tietenkin käytetään siinä jotakin korkotasoa, jolla sitä sitten lasketaan. Korkotason tietysti määrittelee sitten tämmöisen yrityksen tavoitetuotto sille pääomalle, joka nyt sitten voi olla vaikka luokkaa 5%. No sitten joudutaan ottaa lainarahaa, niin sitten sieltä tulee sitten korkoja. Nyt korot hiukan nousussa. Plus sitten siellä on pankin marginaali, johon vaikuttaa sitten tietysti se, että kuinka luotettava se yritys on sitten maksamaan ne rahat takaisin. Ja sieltä sitten muutama prosentti voi tulla sitä marginaalia kautta korkoa, ja se sitten sen laskennallisen sen tuottoprosentin päälle pitää sitten vielä laittaa. Eli yleensä sitten siellä 5–10% välissä olisi sitten semmoinen korko, joka olisi joka niin kuin haluttaisiin. Eli se on tämmöinen sisäisen koron menetelmä, ja mitä korkeampi se sisäinen korko
on, niin sitä kannattavampi on se investointi. Eli tavallaan se on vähän niin kuin vastaava kuin nykyarvon menetelmä, mutta siinä tavallaan niin kuin katsotaan, että millä korolla meillä ne tuotot ja investointikulu on yhtä suuri. Eli että tuotot miinus kulut on sitten niin kuin tasapainossa. Ja mitä korkeampi prosentti, niin sitä sitten parempi. Ja jos se ylittää sen semmoisen niin kuin tuottovaatimuksen, niin, joka yrityksellä on, niin sitten se investointi kannattaa toteuttaa. No sitten on vielä on yksi sellainen niin kuin takaisinmaksuaika, ja se on tietysti silleen niin kuin helposti hahmotettavissa, että siinä voidaan niin kuin laskea, että kuinka kauan aikaa menee, että se investointi on maksanut itsensä takaisin. Niissä monesti käytetään ehkä niin kuin, ja tietysti vähän epätarkkuutta aiheuttaa, että ei lasketa korkoa niille. Lasketaan niin kuin ilman korkoa tavallaan ne tuotot ja kulut siellä tulevaisuudesta. Siinä voidaan tietysti myöskin huomioida tämmöinen korkovaikutus, jolloin se sitten pidentää sitä takaisinmaksuaikaa, mutta on kuitenkin tämmöinen vastaa ehkä on lähempänä todellisuutta. Joo, ja tässä tämmöisen investointien kannattavuuden arvioinnin peruskaava, että investoinnin erillistuotot miinus erilliskustannukset plus jäännösarvo on yhtä kuin erilliskate. Ja nyt tuossa on erillistuotolla tarkoittaa myyntituloja, joita saadaan sen investoinnin seurauksena. Ja tavallaan niin kuin nämä erillistuotot on sellaisia, että niitä ei saada, ellei tätä investointia tehtäisi. Ja sitten taas ne investoinnin erilliskustannukset on ne kustannukset, jotka on seurausta investointipäätöksen toimeenpanosta. Sitten joskus voi olla, että meillä jää myytävää sitten sen tavallaan tämän investoinnin käyttöajan jälkeen, ja sitä kutsutaan jäännösarvoksi. Ja sillä voi olla jotain arvoa, tai sitten voidaan niin kuin katsoa, että sillä ei ole mitään arvoa enää, tai jopa voidaan katsoa niin, että se arvo on miinusmerkkinen. Eli jos meillä vaan tavallaan sen laitoksen vaikka tämmöisen purkukuluja, että kun toiminta lakkaa, niin voidaan tai yleensä joudutaankin purkamaan sitten toimintoja ja laitoksia, rakennuksia ja laitteita. Mahdollisesti niistä saadaan jotain rahaa, mutta se tai jos ajatellaan vaikka jossain kaivostoiminnassa olisi jotakin tämmöistä niin kuin, ympäristön ennallistamista sitten, tai tämmöisiä, niin sitten niistä aiheutuu kuluja. Joo, ja nyt näitä, mitä äsken luettelin, niitä erilaisia investointilaskentamenetelmiä, niin niitä tavallaan käytetään kaikkia. Varsinkin, jos aikaisemmin ehkä tuo nykyarvon menetelmä ollut vähäisemmässä käytössä, mutta sitten tänä päivänä sitten se on niin kuin lisääntynyt sen käyttö. Täällä tässä Learn-sivulla tuon kirjan lisäksi, niin meillä on täällä sitten tämmöisiä investointilaskentatehtäviä, joita sitten voitte kotona tehdä. Ja
Mutta täällä on sitten tämmöisiä, nämä on nyt Metropoliasta, tällaisia investointilaskentamenetelmät ja nykyarvomenetelmä. Sitten on tuommoinen, nämä on käykö Ritva, tätä piti aikaisemmin, niin Ritva on näin jostain haalinut tuohon, mutta sitten on myöskin tuo annuiteettimenetelmä, se nyt ei oikeastaan tähän kohtaan ei käydä sitä läpi. Tavallaan niin kuin annuiteettimenetelmällä voidaan vaikka laskea jonkun rahoituksen vaikka niin kuin vuotuiset kulut, että minkälainen se tämmöinen rahoituskulu on, mutta taas investointimenetelmiksi siitä nyt ei ole. Tuossa sitten on tuo takaisinmaksuajan menetelmä ja sitten sisäisen korkokannan menetelmä. Vähän vilautan tästä investointilaskelmat ja nykyarvomenetelmä. Jos käyttää myöskin nimitystä nettonykyarvomenetelmä. Ja siitä jonkinlaisia sovelluksia on sitten tällaisia niin kuin, tuottoprosentti tai tämmöinen niin kuin, return of investment, tämmöinen niin kuin pääoman tuotto. Ja mutta tätä kuvaa tuossa nyt haiskelin. Eli tässä on tutkimustulos suomalaisissa yrityksissä menetelmien käytöstä. Täällä on takaisinmaksuaika on ollut aika isossa roolissa ja käytössä. Ja sitten, sitten on tuo sisäinen korkokanta ja pääoman tuottoaste, mutta sitten tuo nykyarvomenetelmä on ollut täällä monessa vasta niin kuin neljäntenä ja sitten jokin muu. Ja tuolla on nuo yritysten liikevaihto tässä, eli pienissä mutta kaikissa tavallaan tuo takaisinmaksuaika on ollut niin kuin semmoinen aika selkeä. Varmaan nyt jos tämmöistä tekisi, niin varmaan tuo nykyarvomenetelmä olisi niin kuin suuremmassa roolissa. Joo, palataan tuohon sitten hetken päästä tuohon. No joo, tässä nyt kun näitä laskeskellaan, niin täällä on tällaisia, saanko isommaksi tuonne. No joo, toivottavasti se jotenkin tuossa näkyy, eli tämmöinen, meillähän on tämmöisiä tässä oli ennen kaavanumero, mutta nekin on tuossa hävinnyt, tätä on vähän uudistettu, mutta no joo, tämmöinen korkotekijä ja tavallaan tästä korkotekijästä sitten vähän niin kuin johdettu myöskin tuo diskonttotekijä tai diskontostekijä. Mutta jos katsotaan, mitä tuo korkotekijä tarkoittaa ja mitä nämä merkinnät on. Eli tässä tämä R on korkotekijä, jonka tämä yhtälö on 1 plus I potenssi N. Ja nyt tämä I tarkoittaa sitä korkoa ja N on sitten se korkojaksojen lukumäärä. Ja yleensä korkojakso on tämmöisissä investointilaskelmissa on 1 vuosi. Ja tässä nyt tuo esimerkki nyt ehkä valottaa sen käyttöä. Tässä että esimerkiksi 1 000 € sijoitus talletustilille, odotusaika on 5 vuotta, korko on 0,5%. Korkotekijä selvittää sijoittamalla tiedot kaavaan. Tähän kaavaan R on 1 plus I potenssi N, eli 1 plus 0,005, eli korko esitetään, eli se on 100%. Englanniksi tämä
niin kuin prosentti on niin kuin persentti, eli tarkoittaa, että jaetaan 100, niin tämä yksikön nimikin Suomessa se on vain niin kuin väännetty niin prosentti, joka ei niin kuin kerro yhtään mitään. Mutta prosentti ihan niin kuin jossain Excelissäkin, niin tarkoittaa lukuna 0,005, eli se on suhdeluku. Ja sitten tuo jaksojen lukumäärä 5 vuotta. Saadaan arvoksi 1,025, eli tällä voidaan kertoa se alkuperäinen sijoitettu summa, jolloin 5 vuoden kuluttua meillä olisi siellä 1025 euroa. No sitten tämä nyt ei vielä hirveästi lämmitä tämä korkotekijä tässä, mutta sitten meillä on tämmöinen kuin diskonttotekijä tai diskonttaustekijä. Ja tällä nyt voidaan vastata kysymykseen, että mikä olisi tulevaisuudessa saatavan rahamäärä-arvo tällä hetkellä. Ja sillä on sitten monia sovelluksia näissä investointilaskentamenetelmissä. Tämä nykyarvomenetelmässä käytetään varsinkin ja myöskin sisäisen korkokannan menetelmässä. Takaisinmaksuajassa ei välttämättä, mutta voidaan käyttää siinäkin. Ja nyt tässä tämä V on nyt tämä diskonttaustekijä. Tämä on niin kuin 1 per tuo korkotekijä. Eli korkotekijän käänteisluku. Ja sitten no joo, näitä tämmöisiä diskonttaustekijöiden arvoja, näitä löytyy sitten taulukoituna, löytyy myöskin tämän kirjan lopussa. Ja täällä on täällä on liite korkotaulukot. Niin täällä on tämä diskonttokerroin. Eli 1 per 1 plus i potenssi n. Ja täältä nyt voidaan sitten katsoa, että mikä meillä on prosentti, minkä mukaan lasketaan. Jos ajatellaan, että meillä on vaikka 8% mukaan lasketaan jonkun vaikka, että paljonko tulevaisuudessa saatu tuotto joltain vuodelta, vaikka että paljonko se on tämän päivän, mikä sen tämän päivän arvo on. Ja sitten täältä katsotaan, että mikä on se aika. Jos katsotaan vaikka, että 10 vuoden päästä saatava vaikka 1000 euron tuotto, niin mitä se tänä päivänä olisi, jos meillä on korkokantana käytetään tuossa 8%, niin nähdään täällä kerroin on 0,4632, eli tarkoittaa sitä, että jos saataisiin 10 vuoden päästä 1000 euroa, niin sen arvo olisi nykyrahassa 463. Ja nämä luvut tähän taulukkoon ne on laskettu tuolla kaavalla. No sitten on tämmöinen niin kuin jälkeenpäin suoritettujen jaksollisten maksujen diskonttokerroin. Ja se on tuossa esitetty tuolla H-kirjaimella. Ja siinä on nyt tuo vähän monimutkaisempi tuo kaava. Ja silloin tavallaan me ajatellaan, että meillä on niin kuin vakiotuotto. Eli meillä on niin kuin, tai niin kuin samaa summaa niin kuin lasketaan nykyarvoa. Eli voisi ajatella vaikka, että meillä joku tuotto olisi niin kuin vakiotuotto per vuosi ja sitten se laskettaisiin niiltä kaikilta vuosilta siihen nykyhetkeen. Niin silloin voidaan käyttää tämmöistä jaksollista. Ja
tässä on esimerkkinä, että esimerkiksi uudesta muikku- ja savustusuunista saadaan 1 000 € vuosittaisia nettotuloja 10 vuoden ajan. Paljonko koneesta kannattaisi enintään maksaa, jos korkokannaksi oletetaan 5%? Jaksollisten maksujen diskonttotekijäksi saadaan 0,629. Okei, niin se on laskettu tuo osoittaja nimittäin erikseen, eli saadaan niin 7,765. Ja eli 10 vuotta ja 5%. Jos katsotaan täältä korkotaulukosta. Eli jaksollisten maksujen, eli 5% ja 10 vuotta, niin täällä on arvona 7,722. Joo, tuossa hiukan oli tuo arvo toinen tuossa äskeisessä esimerkiksi se on 7,765 ja tuossa oli 7,722. No ehkä joku pyöristysheitto siinä voi olla. Niin nyt me kerrotaan tällä kertoimella tämä vuosittain saatu maksu, ja niin me saadaan se tuotto siltä koko 10 vuodelta on tuo 7,765 tai 7,722, jos kumpaa lukuun nyt tässä uskoo. Ja no silloin tarkoittaa sitä, että tuosta koneesta ei ainakaan tuon enempää kannata maksaa. Jos ajatellaan, että tuosta savusuuni on niin kuin 10 vuotta ja sitten se on niin kuin jo palannut puoleen. Joo. Sitten tämmöisiä, eli tässä on niin kuin tämä nettonykyarvon menetelmä perusideana saada ajankohdiltaan erilaiset maksut vertailukelpoiseksi diskonttaamalla ne kaikki samaan ajankohtaan ja laskentahetki. Ja tässä voidaan niin kuin laskea tällä diskonttaustekijällä joka vuodelle se erikseen nykyhetkeen. Myöskin vaikka se olisi jaksollinen, niin voidaan siitä huolimatta laskea sillä. Jaksollista ei voida sitten soveltaa muuta kuin sellaiseen tasaiseen virtaan. No joo, siitä on sitten tämmöisiä, sitten toinen on tämmöinen sisäisen korkokannan menetelmä, IRR, Internal Rate of Return, ja no joo, okei, ehkä me voisin kuitenkin hypätä vielä siihen tähän nettonykyarvon menetelmään, ja tässä Metropolin monisteessa on esitetty tämmöisenä summa lausekkeena. Se on tuossa hiukan synkän näköinen tuo, mutta ei se kuitenkaan kovin monimutkainen ole. Eli nyt tässä nykyarvo lasketaan. Meillä on niin investoinnin synnyttämät nettotuotot aina siinä tiettynä vuonna. Ja sitten meillä on investoinnin jäännösarvo. Nyt tämä jäännösarvo voi olla esimerkiksi 0, silloin tämä jälkimmäinen termi häviää sitä kokonaan. Ja sitten meillä on laskentakorkokanta, sijoitetaan siihen. Sitten tuo aika T vuosina sitten juoksee tuossa. Kunnes saavuttaa sitten tuon pitoajan N. Perusinvestointi on tuo H, ja nyt tuo investointi kannattaa, jos tuo nykyarvo on suurempi kuin 0.
Eli siltä ajalta on nykyarvoon siirrettynä suurempia kuin investointi. No, välttämättä tietysti investointia ei silti tehdä, jos se on niin kuin nippanappa kannattavaa, että vaaditaan niin kuin suurempaa tuottoa ja olla tietysti niin kuin riskejäkin, että joku tekijä muuttaa sitä kannattavuutta. Joo, voitaisiin katsoa vaikka pari esimerkkiä, mutta pitää tässä pikkuinen paussi, niin vähän suuta kuivaa sen verran. Niin. Palataan vaikka tuossa 10 minuutin päästä, tai tuossa puolen aikaa, 14.30.